Tervehdys rakkaat katsojat. Nyt on vähän flussaa päällä, niin täällähän on hyvä lääke tämmönen kuuma rommi. Tässä on Kanarialta ostettu rommia, tummaa rommia. Tässä on litra. 37,5%. Tämä maksoi peräti 5 euroa. Eli tässä on vettä ja sitten tässä sokeria. Olisi tarkoitus tuohon tehdä tuota juoma tästä flunssaa, mutta kuka helvetti tässä jaksaa odottaa koko päivä, että toi vesi lämpenee. En minä rupea sitä kyllä aloittelemaan. Eiköhän me aleta siirtymään suoraan itse asiaan. Sokeri on paitsi epäterveellistä. Saa sekin pois. Nyt näin. Pulssaa hoitoon. No ei se mitään. Tähän rupeaa nyt.